Okei, kiitoksia Rauno ja Elina. Työpaikkojen työhyvinvointiverkosto on ollut tämä mun lempilapsi ja jonka kanssa mä oon nyt tässä viimeiset 3 vuotta, oikeastaan vähän pidemmänkin aikaa sitten, touhunnut. Mikä tämä työpaikkojen työhyvinvointiverkosto on? Se on verkosto työpaikan työhyvinvointitoimijoille. Ja niin kuin tässä on monen kertaan jo tullut esillekin, että työhyvinvointifoorumikin yleensä on sen lähtökohta on tämä työpaikat ja yritykset ja heidän tarpeensa. Ja ehkä se, mikä tässä tulee vielä vahvasti esille tässä jatkossakin, tämä alueellisuus, eli vielä lähemmäs sitä työpaikkojen konkreettista toimintaa ja alueellisen toiminnan kautta me päästään myös eri puolille Suomea lähelle työpaikkoja. Mä oon tämmöinen tarinan kertoja, ja tää on ne, jotka ovat olleet täällä Tyhjyverkoston valtakunnallisessa tapaamisessa mukana, niin olet ehkä kuulleetkin Tyhjyverkoston tarinasta. Ja nämä on eri lukuja, me ollaan jo luussa 7 tällä hetkellä menossa, ja jos puhutaan, että milloin Tyhjyverkosto on perustettu, se tuli tässä luvussa 3, eli 30.3.2012, oli Tyhjyverkoston lanseerauspäivä. Mutta sitä ennen, että on aina hyvä tietää vähän historiasta, niin ymmärtää sitä aina nykypäivän paremmin. Eli ennen tuota maaliskuun päivää, niin tämä verkosto on kyllä toiminut. Ensimmäinen luku perustaminen 1997. Hienoa nähdä Matti Ylikoski täällä paikalla, koska hän on ollut itse asiassa varmasti tuohon aikaan perustamassa Suomen tykyverkostoa, joka on itse asiassa tämän Tyhjyverkoston pohja. Eli silloin käynnistettiin eurooppalaisen työpaikkaterveyden edistämisen verkoston Suomen tällaisena verkostona, Suomen tykyverkosto. Ja sieltä asti tämä verkosto, Suomen tykyverkosto toimi. Ja tuossa itse asiassa 2008, 2010, 2011, eli edellisellä ESR-kaudella, tuli aika uudistaa verkostoa. Ja itse tulin mukaan tuossa 2010 uudistamaan tätä Suomen tykyverkostoa ja katsomaan yleensäkin verkostokarttaa, että minkälaisella verkostolle olisi nyt tilausta. Ja sieltä sitten synnytettiin. Ja nyt taas synnytettiin, taas ei syntynyt minun tekemänä, vaan täällä paikalla on paljon henkilöitä, jotka olivat mukana uudistamassa tätä verkostoa. Meillä oli työ- ja elinkeinoministeriöstä ihmisiä, meillä oli sosiaali- ja terveysministeriöstä henkilöitä, meillä oli työelämän edustajia kuntasektorilta, valtiosektorilta, työturvallisuuskeskuksesta, eläkeyhtiöistä. Iso joukko ihmisiä, joiden yhteistyönä me uudistettiin verkostoa ja syntyi työpaikkojen työhyvinvointiverkosto. Eka vuosi oli vähän mietitty, että miten me tätä toimintaa saadaan jatkumaan ja löytyi samaan aikaan lanseerattiin työhyvinvointifoorumi jatko, ja työhyvinvointifoorumista tuli tämän verkoston toiminnan mahdollistaja. Ensimmäisenä vuonna me mietittiin kovasti, että miten tätä toimintaa oikein organisoidaan, miten tämä niin kuin jatkuu, ja huomattiin, että okei, alueellinen toiminta ja sen kautta jatketaan toimintaa. Toisena vuonna laajentuminen, eli verkosto lähti laajenemaan. Perustettiin, että okei, ELY-alueet ovat pysyvä rakenne Suomessa, niin ajateltiin, että se on hyvä aluejako ELY-alueittain, ja samaan aikaan sitten tuli myös Työelämä 2020-hanke ja rakennettiin yhteistyötä tämän Työelämä 2020-hankkeen kanssa. Kolmas vuosi, toiminta kehittyy, alueellisuus vahvistuu ja nyt ollaan 4. vuodessa menossa ja laajentuminen ja kehitys jatkuu edelleen. Mitä tämä verkosto tekee? Tämä on työpaikkojen ja asiantuntijoiden kohtaamispaikka. Se on tuo iloa ja hyvää mieltä. Sitä varmasti tästä verkostosta saa ja sellaista vertaistukea ja informaatiota, yhteisiä ideoita, päästään jakamaan niitä hyviä käytänteitä. Apua juuri tämän vertaistuenkin kautta, ei puhuta tästä pyörän keksimisestä, niin ei aina tarvitse sitä pyörää keksiä, joku on jo sen keksinyt.
Ja sitten se tämmöinen alueiden välin yhteistyö alueella, alueiden välillä ja sitten myös yhteys kansainväliseen toimintaan. Tällaista kaikkea tämän verkoston kautta voi saada. Jo silloin, kun verkostoa perustettiin, niin me luotiin verkostolle toimintaperiaatteet. Ja niin kuin tässä oikeastaan verkostotoiminnalle hyvin tärkeät sanat, luottamuksellisuus, sitoutuminen, jotta verkosto toimii, niin nämä on ne oikeastaan pääasiat, jotka siellä verkostossa tulee saada toimiviksi. Nämä on myös itse asiassa samoja, nämä sanat ja nousee sieltä vanhan tykyverkoston visiosta. Se, mikä sinne on ehkä lisätty ja siinä uudistamisen vaiheessa lisättiin, oli tämä osallisuus. Eli siinä tuotiin se, että nyt tehdään yhdessä näitä asioita. Ei ole niin, että joku viisas tulee ja sanoo, kuinka nämä asiat tehdään, vaan se viisaus on siellä työpaikoilla ja yhdessä lähdetään miettimään sitä, mitä asioita ensinnäkin pitää kehittää ja kuinka sitä kehitystä voi yhdessä tehdä. Nämä ovat ne toimintaperiaatteet ja näiden mukaisesti verkosto on toiminut. Ja kaikki, jotka jäseneksi ovat liittyneet, niin sitoutuvat näihin toimintaperiaatteisiin. No, mikäs on tämänhetkinen verkoston tilanne? Tällä hetkellä alueellisia verkostoja on 10. Suluissa on tuo 12, koska 2 verkostoa ollaan vielä perustamassa. Itse asiassa ensi viikolla tulee toinen ja heti toukokuun alussa, tai yksi ja sitten vielä toukokuun alussa sitten toinen. Jäseniä verkostoon on liittynyt 836, joista nyt on sukupuolen näkökulma 83% on naisia ja 17% miehiä. Nyt oikeastaan tässä, kun mä katson tätä kansaa, niin täällä on tämä prosenttiluku vähän toisenlainen. Täällä on onneksi nyt miehiä enemmän mukana, eli enemmän kuin tuo 17%, sanotaanko näin. Suurimmat alueverkostot, eli missä on eniten jäseniä, tietysti Uusimaa toisaalta uusi verkosto perustettiin tuossa joulukuussa, puoli vuotta vasta toiminut, mutta ehdottomasti hyvänä kakkosena tulee Lappi. Et Lappi, vaikka jos ajetaan väestöllisesti, siellä on vähemmän ihmisiä, mutta he ovat erittäin aktiivisia verkoston toimijoita. Miten muuten tässä tämä verkoston jäsenistö jakautuu? Eli kaikki eivät ole vastanneet sinne, että minkälaisesta mikä on organisaation tausta, mistä he tulevat. Mutta vastanneiden mukaisesti 45,8% on suurista yrityksistä, mutta mikä on hienoa, koko ajan on nousussa tämä PK-yritysten määrä, eli yli puolet on näistä pienistä yrityksistä jäseniksi liittyneinä. Se, mistä itse tykkään erittäin paljon, on tämä jäsenistön toiminta, eli minkälaisissa tehtävissä nämä toimijat siellä, nämä verkoston jäsenet ovat. Eli tämä moniammatillisuus, eli juuri se periaate, että tullaan ja kokoonnutaan yhteen ja jonkun asian äärelle eri näkökulmista. Eli siellä on esimiestyö, johtaminen, työsuojelu, työterveyshuolto, HR-toiminta, et hyvin, hyvin erilaisista, koulutusalat, eli oppilaitokset on vahvasti myös mukana täällä toiminnassa. Ja tämä on vastauksia siihen, kun he sanovat, että minkälaisissa tehtävissä he siellä organisaatiossa ovat toimiessaan verkostossa. Joo, eli alueelliset verkostot, ja ne ovat lähellä työpaikkoja. Ja tämä verkosto yhdistää ihmisiä siellä alueella. Se yhdistää työpaikalla toimijoita. Eli alueella, kun mietitään on alueellisia tapaamisia, kohta katsotaan vielä niitä tarkemminkin, niin sinne tapaamisiin tulee juuri näistä eri näkökulmista jonkin teeman mukaan työterveyshuollon toimijat tulee tuo oman osaamisensa, työsuojelun esimieset, HR-henkilöstöt. Hyvin monenlaisia toimijoita paikalla.
Ja sitten toisaalta alueellisesti tehdään yhteistyötä, mutta myös alueiden välillä. Kohta katsotaan myös sellainen, miten tämä alueellinen yhteistyö on lähtenyt liikkeelle, kehittyy, ei ole vaan enää omalla alueella, vaan tehdään myös alueiden välistä yhteistyötä. Kansallisesti meillä on valtakunnallisia tapaamisia ja kansainvälisesti toimintaa. Tämä moniammatillisuus näkyy tuossa äskeisestä kalvosta ja erilaiset alueelliset kysymykset. Eikä se, että minkälaista toimintaa siellä alueella on, niin ne tulee niiltä alueellisilta yhteyshenkilöiltä ja alueellisilta vastuuryhmiltä. Eli tässä tulee vähän sitä organisaatiotakin siitä, että miten tämä verkosto toimii. Tässä nyt on keltaisilla, ja taitaa olla vähän vihreitä nyt, kun on ympyrät tuolla, niin eri alueilla on alueelliset yhteyshenkilöt. Ja heidän yhteyshenkilöiden tukena on moniammatillisia ryhmiä, eli vapaaehtoisia toimijoita, jotka haluavat olla siinä sen verkoston alueellista toimintaa suunnittelemassa. Alueellisia verkostotapaamisia eri teemoin. Kaiken kaikkiaan tämän toimintakauden aikana on ollut 51 erilaista alueellista tapaamista eri teemoista. Tuossa on muutamia lueteltu, mihin teemoihin siihen liittyen. Ja tämä 51 on nyt niin kuin tähän mennessä, ja vielä nyt sitten tämän kevään aikana on itse asiassa 8 tapaamista, eli päästään sinne lähes 60 alueelliseen tapaamiseen, joissa on ollut lähes 2000 osallistujaa. Ja tämä tarkoittaa, että nämä osallistujat eivät ole vain verkoston jäseniä, siellä on paljon toimijoita, jotka eivät ole vielä verkoston jäseniä. Sitten meillä on ollut valtakunnallisia tapaamisia. Ensimmäinen tapaaminen oli 12.12.12 päivä. Työ sujuu, voidaan hyvin. Meillä oli joulupukkikin silloin vierailulla siellä. Ja tämä on aina semmoinen yhtäaikaisesti osallistaen tapahtuvia tapaamisia. Toinen valtakunnallinen päivä, tämä on ollut aina alkanut maalautua tuo joulukuulle, on ollut. Oli verkostoitunut kohti parasta työelämää, ja sillä me olimme vahvasti Työelämä 2020 hankkeen kanssa yhteistyössä toteutimme tämän, ja silloin oli 8 paikkakuntaa jo mukana. Ja viime vuonna monimuotoiset työurat ja muutosten hallinta ja 9 paikkakuntaa mukana. Ja tämä on tällaisia videovälitteisesti, mutta ei vaan sillä tavalla, että seurataan, vaan siellä myös yhdessä tehdään asioita. Mitäs verkostosta jatkossa? Jatkaa toimintaansa toukokuun lopussa. Meillä on tosiaankin jo 12 alueverkostoa. Verkoston kehittämistyötä. Meillä on tehty tästä verkoston toiminnasta. Anne Helanderi on tehnyt tuonne pro-gradutyön tuonne Itä-Suomen yliopistoon. Me ei olla keksitty vielä pyörää, ootteko te? Oli työn nimi, eli tässä taas puhutaan sitä pyörästä. Ja sieltäkin löytyi. Toisaalta pidettiin oikein hyvänä tätä verkostoa vertaistukiverkostona ja hyvien käytänteiden jakamisena ja oppimisen paikkana, mutta löytyy myös paljon kehittämistä, mihinkä suuntaan sitten lähdetään sitten jatkossa tätä verkostoa viemäänkin. Ja kohti yhteistyö- ja osaamisverkostoa työterveyden, työturvallisuuden ja työhyvinvoinnin saralle. Ja sitä kautta myös volyymin kasvattamista. Tässä on myös nämä yhteistyöt muiden hankkeiden kanssa. Olemme tehneet kansainvälisesti yhteistyötä erilaisten psykososiaaliset riskit hallintaan -kampanjan kanssa. Ja sitten Joint Action-hankkeen myötä me oltiin hyvänä esimerkkinä käytäntönä esillä Berliinissä tuossa viime syksynä. Ja kansainvälinen yhteistyö jatkuu myös. Ja verkostoyhteistyö Työelämä 2020 -hankkeen kanssa erityisesti tuolla alueellisella tasolla, niin se on meidän tulevaisuuden kehittämistä. Tässä näkyy vielä, näytän työverkon aluetapaamisia, minkälaisia teemoja meillä on tässä jatkossa tulossa. Ja tässä nyt näkyy 28.4. vahva yhteistyö Työturvallisuuskeskuksen kanssa, koska Työturvallisuuskeskus järjestää tämän kansainvälisen Euroopan tasoinen työturvallisuuspäivä, jonka päivän teemaa me sitten tyhjyverkostolla jatketaan tuolla Varkaudessa ja Vaasassa. Ja tämä on tällaista yhdessä oppimista, fasilitointia, hostingia. Eli nämä ei ole vain sitä, että kokoonnutaan seminaariin, vaan se on yhdessä tekemistä, asioiden eteenpäin viemistä ja oppimista.
Oikeastaan itse voin sanoa, että tämä on ollut hyvin pitkäjänteistä, haasteellistakin työtä, mutta tosi voimaannuttavaa. Et on ollut hienoa tavata toimijoita, nuoria toimijoita, ihan sieltä Inarista ja Kiteeltä ja Satakunnasta ja eri puolilta Suomea ja nähnyt niitä työpaikkoja ja työpaikan toimijoita. Ja sitten tämä Paula Risikon johtamisen kehittämisverkostolle lausumasana, jos yksin ei jaksa hypätä, toiset tukevat. Tämä on tullut tosi vahvasti esille täällä tämän verkoston toiminnassa. Ja vielä lopuksi mä haluan kiittää työhyvinvointifoorumia siitä, että olette mahdollistaneet tämän tyhjyverkoston toiminnan. Ja mä uskon, että tyhjyverkoston yhteyshenkilöt ovat samaa mieltä kanssa. Kiitoksia.